No terve. Joo. Nyt onkin aamu istuttu tuossa tietokoneella ja vähän hallinnollisia hommia, sähköpostia siinä hoidettu ja semmoista. Ja pian on sillä lailla jumissa, että ajattelin, että käyn pikkusen juoksulenkin tässä tempasemassa. Ihan sellainen vaikka 20 minuuttia, puoli tuntia. Silleen ei tarkoitus mitenkään kuluttavasti, mutta vähän nyt herätellä roppaa tähän päivään ja aineenvaihunta laittaa käyntiin. Samalla tunnustella vähän tuota nilikkaa. Tätä nilikkaa, ei tätä nilikkaa. Mulla on vähän ollut tosiaan tässä viimeisen reilun kuukauden aikana siinä haasteita, niin se on ollut turvoksissa ja näin. Nyt se nyt ei juurikaan turvoksissa ole, pikkusen juilii välillä, mutta katsotaan mitä se tykkää tästä juoksemisesta. Pikkulenkki. Siitä en jaksanut nyt sykemittaria ottaa, laitetaan nyt kuitenkin vähän dataa kerätään tästä lenkistä. Ei kun menoksi. Joo, tosiaan meillä on tulossa vuokralaisia mökille huomenna ja oli vähän ajatus, että pitää nyt sitten lenkin jälkeen käydä polttopuita vähän viemässä sinne ja jos yhdessäkin ainakin. Ja no venneen siirtoa siinä olisi kanssa sitten semmosia käpsämisiä vielä sitten olisi tämän jälkeen luvassa. Niin se vaan syksy tulla tupsahti ja alkaa lehtipuusta tippumaan. Minkä elukan jätökset? Siinä on näköjään... Mitä siinä on? Kunhan ei oo noita marja-aronioita tuossa. Vähän semmonen erikoinen. Mitä sanoo asiantuntijat? No niin. Alamme saapumaan kotipihaan. Jees. Sehän oli ihan hyvä lenkki. Mitä tosta? Vajata puoli tuntia. Tuo nilikka kyllä se vaan juilu vaan. Tai sanotaan ekan kilsan, niin tuntuu, että sehän ihan jonnin verran juilu vaan, mutta sit se alkoi siitä vähän vertymään. Tai turtumaan, en tiedä kumpaa oli ollut, mutta täytyy nyt kuulostella. Illalla ja huomenna katsotaan tietää mitä se tästä hommasta tykkäsi. Sen verran viileä on, niin mie nappasin jontikan käyntiin ja käyn vaihtamassa kamaa. Niin sopi traktori lämmetä sillä aikaa.
Se on muuten edelleen sama akku mikä viime talvenakin. Näinköhän tuo tälle talvelle joutuu uusimmaan jo. On tuo vielä käyntiin saatu. No, ei muuta kuin vaihtamaan kuivat kamat päälle ja nappaisiko kupin kahvia välissä. Sitten lähdetään puuajoon. Polttopuuajoon. Joo. Ai pinaattikeitto. No niin, tulkki syvä kurrautettuun tuossa kun oli ruoka melkein valmisti. Kävin tän Jontikaa sammuttamassa välillä. Pinaattivelliä söin. Käypköhän kohta niinku kippari kallella, että alkaa nuo paijahihat oikein pullistelemaan. Reppeilemään. Söi pinaattia. Nykästähän nuo rukkipiikit tuolta ja sitten otetaan klapisäkki. Otetaanhan tieltä. Otetaanhan tieltä nyt puuta. Täällä on nimittäin nämä 2 säkkiä oli ja nää oli pari päivää kuivamassa. Nää oli jo ihan kuivua. Tietysti kun nää on ohuempaa ja varmaan vähän puolikuivua jo tuossa rankapinossa, niin niitä ei tarvinnut paljon, niin noista ei paljon enää kostetta irronnut. Ja tuossa jo saunauunissakin niitä polteltiin ja eipä nuu paljon suhisi. Kokeillahan näitä. Tässä on tässä kontissa tosiaan tää väliseinä, niin se pyssyypi siinä. Saisko tää ympärpyöräytetty tiellä? Oho. Mitataanpa ihan huvikseen, että kosteuttaa vähän noista. Mulla on tämmönen ikivanha, tää on varmasti toistakymmentä vuotta vanha pitkälti.
mitä sanoo pintakosteus. Mitäs 15. Vähän kaivoi joku tuolta. Siinä on 13. Pitäisikö tuo nyt ihan halakasta? Tuossa on kirves tuossa pihalla, niin olisi vähän kirvestä näytti. Kirvestä käytti. Oh. Kumpi pinta nyt lie ollut? Tässä 17. Tuosta on 13. Alta 20 se on kuiten. Katsotaanpa suohanko ne nyt siihen sitten traktorin piikkilöihin. Nythän se on siinä. Ei muuta kuin lähdetään varovasti kölköttelemään kohti rantaa. Pikkusen eteenpäin otetaan. Onko ettei tuo ota tuo kuormoja tuon. On tuo mikä kylmäkone tuossa nyt on. Ihan hirveesti ei kärsi nosta vielä. Pikkusen peruutetta. Nyt kärsii. Jees. Siinä se tulloo. On tosiaan näistä ylälenkeistä kuljettanut tän tälle roikottamalla, kun on tuolle vähän lyhyempi matka. Tietysti muutenhan se olisi kuormojen kannalta parempi kuin ottaisi tuolla rukkilavalla ja näin, mutta se on melkein sitten vähän sijoittavaa tuota säkkiä tuohon lavaan, kun se tahtoo olla, että se sen verran nuljakka tuossa, niin ei ole mukava kerätä tuolta tieltä niitä, jos se pyörähtää se säkki sinne nuriin. No niin. Sitten vaan reipasta mieltä ja semmonen perussiisti pino siihen rakentamaan. Vähän tuossa entistä on vielä pohjalla. Niin. Tämähän on mukavaa hommaa, ei siinä mitään. Yhden minkä nyt huomasin, niin hirmu kirkasta on kyllä nämä puut. Tai silleen niinku, jos nyt verton vaan vaikka tuommoiseen ulkona kuivatettu, niin jotenkin
oikein pistää silmään, kun on niin oikein hääkässöä, kun on niin kirkasta. Suottahan ne tummentu tuossa liiterissäkin, en tiedä. Me silloin joskus aikoinaan noita klapihommia kun vähän lueskelin, niin silloin oli joku klapiyrittäjä sanoa, että pitää olla kuivuri, missä kuivataan klapit, koska kuulemma nykyinen asiakas vaatii niin hyvää laatua, että ulkona kuivatettuun tullut herkemmin mustaa pistettä ja muuta, mitä ihmiset sitten säikähtää, niin pitää olla kuulemma sitäkin varten kuivurit. Ja eikö se ollut jossain vaiheessa, liekö edelleen, niin, mutta pitää olla kuorittu se klapi. Että toisella taisi olla niitä kuorimakoneitakin, ne taisi kuoria niitä ja näin ei tule sitten roskaa. Ja oliko se, jotta siitä tuohesta ja puukuoresta niin tullut enemmän päästöjä, niin sit se pitää olla kuorittu. En tiedä, jotain semmoista saatoin joskus lueskella. Joo, tosiaan lenkillä nyt ajattelin pyörähtää tänä aamuna, kun miten nää nyt ei mennyt sylissä kestä. Kun en ole nyt vähän aikaa oikein kunnolla päässyt juoksuakka harrastamaan, kun se on juilunut tuo nilikka ja ihan tarpeeksi ollut näissä, kun on saanut näitä aaskareita suoritettu. Tarpeeksi ollut tosiaan jo niissäkin sitten rasitusta tuohon nilikalle. En tiedä mikä siinä on. Olen sitä yrittänyt, nyt on faskiapalloa pyöritellyt tuolla jalkapohjan alla ja kaikkea. On se rauhoittunut siitä mitä se oli välillä. Kun sitä ei ole tullut telottuunkaan mihinkään. Kun ei ole niin pahaksi äitynyt, niin jotta ei kulkemaan pystyisi, niin en ole sitten lääkärinkkäs sen kanssa hakkeutuu. Vaan tosiaan juokseminen on kyllä mukavaa. Mulla on nyt semmonen pikkusen niin kuin haaveena olisi ollut jo vähän tälle syksyyn, jos olisi vaikka puolimaratonin käynyt juoksemassa tai näin, mutta ei nyt puhettakaan, mutta vähän semmonen, jos pystyisi, niin vaikka ensi kesänä loppukesästä haaveilen, jos pystyisin maratonin juoksemaan, mutta haaveitahan pitää olla. Nythän siinä ei joku pohjakurskat jäljellä ennen. Täällä on vähän lyhyempää päkälettä ja tämmöstä sytyykettä. Siihen se vaan säkki pikkuhiljaa tyhjeni. Mänkee sinne, mistä otta tullutkin. Noniin. Sehän on säkki tyhjä ja liiterikin on nyt täyttynyt. Ihan en kehannut yhteen pinoon. Kaikkia lyhyä tein pienen pinon tuohon, kun näette, että nousee niin korkeaksi tuo pino, että ei nyt sitten kukaan vaan
kuatele piälleen sitä, että ei satu semmoista vahinkoa. Siinä ne nyt on. Semmonen perussiisti pino. Ei se tarvi mikään viivottimella vejetty olla, mutta sillä nyt on vähän taputtellut, että ei nyt ihan semmonen, että sylillä vaan ottaa ja rytkee ne siihen ja jättää silleen. On se vähän mukavampi kahdella. Se siihen. Joo. Nyt olisi vielä se veneen siirto lähti tuolta toiselta mökille, niin käydä se vene sinne tälle mökille tuomassa. Tosiaan tullaan siihen kalastajia, niin ne tarvii toisen veneen ja näin. No se on melkein fiksumpi jalkaisin mennä kiinni. Lehtiä pääsee puhaltelemaan kohta kanssa. Otetaan Mäkelältä vene. Tässä ei ole nyt ketään tänään viikonloppuna. Ja jos tulloo, niin sitten otetaan toisesta paikkaa tähän vene. Siinä on Mäkelä. Mäkelän mökki. Täällä on puuvene kanssa. Jymäkkä puuvene on tämä. Taitaa olla se. Onko tää se kaikkein suurin vielä näistä meidän venneistä? On ves matalalla kyllä. Hirmu matalalla on ves. Jees, ei muuta kuin soudellaan tuonne Metsolaan. No, ei se siitä enää tuulen mukaan lähde. On se sen verran muualla. Joo. Eipä siinä. Tää käydä nuo lehet vielä putsailemassa ja taas nyt sen verran olla jo perää tuosta. Otetaan vielä tappi pois, jos sattuu sataamaan. No. Semmoista käpsämistä. Siinähän ne nyt venneet vuottaa kalastajia. Me ehkä käyn tuosta noista pitää, niin me pyörähän lehtipuhaltimen kanssa tässä ja vähän tuosta töhätä vähän tuota käytävää. Sillä on hyvä töhätä nuo venneetkin samalla sitten. Oli vähän semmoinen ajatus, että vien tuohon toiselle mökille vielä säkin puuta ja sitten varmaan pitää vähän mennä
hunaja-askareisiin vielä. Tilauksia on tullut edelleen hyvin. Hunajakauppa käy. Olen erittäin kiitollinen kaikille, ketkä on hunajaa ostaneet. Niin se on hieno juttu. Kiitos paljon. Kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkehän peukkua, jos tykkäsitte, ja niitä kysymyksiä ja ajatuksia sinne kommentteihin, ja kanavaakin saa laittaa tilaukseen. Palataanpa seuraavalla videolla. Morjes!